Tässä rokkipupu. Mä teen nyt tämmöten vaihtopetsivideon. Eli siis mä vaihdan petsiä, mutta mä voin vaihtaa ne vasta siis. No ihan sama mä kerron sitten lopputeksteissä tai lopussa. Niin. Tärkeää asiaa sitten lopussa, eli kattokaa loppuun asti, jos aiotte vaihtaa. No. Mä menen nyt. Mä en oo vaihtopetsi. Ette varmaan kuullut äsken mitään, ihan sama. Ensimmäisenä tulee ihan tämmönen siniset silmät, jossa lukee pallot. Ja sitten tämmönen violetti piikki. Ja sitten sillä on tämmöset viikset. Menisin sanoa violetti viiksikoira. Voihan sen niinkin sanoa. Tommotet. Tuolla korvassa on LPS. Ja tossa on jotain likaa, mut sen saa varmasti pois. Ehkä. No, mä en oikein tiedä oikeastaan mistä toi on tullut. Kyllä sen saa ehkä pesussa pois, mutta joka tapauksessa tuommoinen reikä. Ja tässä ei on nyt melkein, tai no on tässä vähän likaa esim. Toi tassu, mutta. Ja sit tossa kulmakarvassa on jotain pientä. No, ei tässä ole tarkentaa. Ja sitten tuolla pehvassa on jotain ja tassussa. Tää on nyt melko likainen, koska tää on aika vanha. Niin tämmönen. Mutta jos joku haluaisi vaihtaa, niin mä haluaisin tästä hyvän petsin. Joka voi olla vähän kulunut, mutta esim. Haluaisin tästä esimerkiksi Tanskan dokkeja tai tämän muotoisia mäyräkoiria. Eli siis sellaista. Sitten seuraavaan, eli kakkoseen. Mä oon siis kakkonen. Joo, hiljaa. Siis tää on siis kakkonen. Ja tuolla on 2 läiskää. Lukee LPS tuolla tassussa ja sitten reikä pohjassa. Tää on tosi hyvä kuntoinen, koska mä en oo käyttänyt tätä, kun mä sain sen koiran pentu 3 pakkauksen. Niin, eli tästäkin mä haluaisin hyvän petsin, koska tää on ihan sairaan sulonen. Ja ainakin mun mielestä. Ja. Niin. Tosi sulonen ja silleen uusi. Jee! Pieni välitiedote. Huonoimmat petsit tulevat lopussa. Olenpas tyhmä. Unohda tuo mitä sanoin. Siis. Joo, mä oon siis sika. Siis possu. No, sika tai possu. Anteeksi, tuolta kuului jotain ääniä. Mutta siis mulla on kukka tässä silmissä. Älä sä nyt puhu tyhmä. No, tuolla on kukka tässä silmässä ja siniset silmät muuten. Ja pinkit korvat. Kukaan ei enää nykyään leikin niin paljon. Ja sitten possupetseillä, niin se vähän harmittaa, koska olisi tosi kiva saada tääkin vaihdettua parempaan kotiin. Tuolla on aika paljon jotain likaa. Ja sitten tuossa poskessa, tää on siis tosi vanha. Mut kai siitä jotain irtoa pesemällä. Ja tämmönen. Sitten tulee tämmönen uusi petsi. Joo, siis niin. Täällä on laiskia päässä. Tää on tosi uudenveroinen. Tällä ei ole melkein mitään likaa. Tuolla lukee LPS ja reikä. Ei tästä varmaan ole muuta. Ottakaa hetki. Ei, kyllä täällä on vaan noin ripset. Ei täällä kyllä paljon mitään ole, ainakaan mun mielestä. Mutta älkää sitten väittäkö, että tässä on enemmän likaa kuin mä väitin. Tuolla on ihan pieni ja sen saa pelkolla kynnen rapsautuksella pois. Niin, että tässä sit ei ole oikeasti mun mielestä mitään likaa. Mä voin sit pestä näin ennen kuin mä lähetän postissa. Niin, tämmöinen kilppari. Jos joku tietää, niin on kilppari. Ei varmaan kukaan tiedä. 5. petsi on tämmönen pupu. Tän nimi oli mulla väri, koska tää oli niin värikäs. Niin, tommoset ihanat pikkuhampaat tulee ja violetit silmät. Ei ole kuoppasilmät. Ja sitten ei kun ei ollutkaan magneettia. Mutta tuolla on tuommoinen pieni suttu. Koska kaverini luuli, että tämä on hänen, niin hän laittaa kaikkiin tavaroihinsa nimikirjaimensa tai koko nimensä. Että, no en nyt kerro sitä nimen alkukirjainta, mutta jos hän ei halua, niin tämmöinen pupu. Sitten tuossakin on jotain vihreää. Eli tämmöinen. Ja tuosta ei sitten tarvitse välittää, jos se siinä leikkii. Odotas. Ihana herätä.
Joo, siis siinä oli, oliko se nyt 5, ja on mennytkin 5 minuuttia, noin 10 sekuntia nyt. No niin, seuraava. Tässä on tämmönen petsi. Tämmönen mäyräkoira siis. Vihreät silmät, joissa on pallukat. Ja tämäkin on silleen aika arvokas, että nykyään myydään vaan niitä uusia petsejä, paitsi jossain verkkokaupoissa. No, tämäkin on aika uudenveroinen. Sain tämän mun kaverilta, eli tossa on jotain likaa tässä suussa, mutta sen saa varmaan pois. Jep, kyllä sen saa pois. Toi on jotain nimittäin sinitarraa ja sitten toi on jotain pölyä. Niin, tämmönen. Tähänkin ja toi on sitten vaan tummempaa ruskeeta. Ja tähänkin jonkun hyvän petsin haluaisin. Tosiaan en löydä täältä mistään LPS. Että täällä lukisi siis LPS, anteeksi nyt. En jaksa poistaa tuota kohtausta. Siis tällainen nyt suunnilleen ainakin. Ja reikä pohjassa, jos sanoin sen jo. Sitten viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä tämmöinen lintu. En tiedä mikä lintu, mutta lintu. Tuommoiset kuviot silmissä ja tuolla on reikä. Ja sitten, odotas, en löydä taaskaan sitä LPS-merkkiä. Kyllä sen jossain täällä minun mielestäni pitäisi olla, mutta en nyt löydä. Ja tuossa suussa on taas jotain kulumaa. Pientä, ihan pikkuista, näytän sen vielä valossa. Odottakaa hetki. Noin. Eli tuollaista pientä kulumaa. Siis niin. Tässä olivat ne vaihtopetsit. Niitä oli siis 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja 7. Eli tällaisia ne olivat. No, annetaan vielä puhe hetkeksi tuolle violetille koiralle. No, puheenvuoro oli minun koko ajan. Puhuin siinä, mutta ihan sama. Niin, tuollaisia olivat siis ne vaihtopetsit ja toivottavasti ne pääsevät hyvään kotiin. No, joka tapauksessa sitten aletaan puhumaan säästä. Se on ollut viime aikoina vähän kylmää, ainakin täällä päin. No, joka tapauksessa, missä sitä kaikki asutte, olisi tosi kiva tietää. Ja LPS-vieraat tosiaankin lähetän sinulle pian fanipostia. Ja, niin ihanaa. Siis oikeesti, tää on ihan parasta. Ouch.